Hei kaikki ja tervetuloa Psykologia Faktat-kanavalle. Tänään sukellamme syvemmälle psykologian maailmaan ja tarkastelemme yhtä historian kuuluisimmista ja kiistanalaisimmista kokeista, Stanfordin vankilakoetta. Tämä koe tehtiin vuonna 1971 Stanfordin yliopistossa, ja se antoi meille pelottavan katsauksen siihen, miten valta voi muuttaa ihmisten käyttäytymistä. Kokeen johti tohtori Philip Zimbardo, joka halusi tutkia, miten roolit ja vallan jakautuminen vaikuttavat ihmisten käyttäytymiseen. Hän halusi ymmärtää, miksi ja miten tavalliset ihmiset voivat muuttua julmiksi tai välinpitämättömiksi, kun heille annetaan valta-asema toisiin nähden. Kokeen suunniteltiin kestävän 2 viikkoa. Kokeeseen valittiin 24 miespuolista opiskelijaa, jotka jaettiin satunnaisesti 2 ryhmään, vankeihin ja vanginvartijoihin. Osallistujat valittiin huolellisesti sen perusteella, että he olivat henkisesti ja fyysisesti terveitä, eikä heillä ollut rikosrekisteriä. Vankilaksi muutettiin yliopiston kellaritilat, jotka rakennettiin muistuttamaan mahdollisimman paljon oikeaa vankilaa, ja vangeille annettiin univormut ja numerot heidän oikean identiteettinsä sijaan. Heti ensimmäisestä päivästä alkaen kokeen vaikutukset alkoivat näkyä. Vanginvartijoille annettiin virka-asema ja pamput, ja he saivat itse päättää, miten he pitävät järjestystä yllä. Aluksi kaikki vaikutti leikkimieliseltä, mutta hyvin pian vartijat alkoivat käyttää valtaansa tavalla, joka ylitti sekä kokeen laatijoiden että vankiryhmään valittujen odotukset. Ensimmäisen päivän illalla vanginvartijat herättivät vangit keskellä yötä suorittamaan erilaisia mielivaltaisia tehtäviä, kuten punnerruksia ja siivoamista ilman syytä. Vartijat myös kehittivät monimutkaisia rangaistuksia pienistä rikkomuksista, kuten vessan käyttökieltoja ja kylmien suihkujen antamista. Jo 36 tunnin jälkeen eräs vangeista, numero 8612, alkoi osoittaa merkkejä vakavasta henkisestä stressistä. Hän alkoi itkeä hallitsemattomasti ja kärsi voimakkaasta ahdistuksesta. Kokeen sääntöjen mukaisesti hänet vapautettiin, mutta tämä ei ollut tarpeeksi estämään muiden vankien henkistä romahtamista. Toisena päivänä vangit alkoivat kapinoida. He sulkivat itsensä selleihinsä ja kieltäytyivät tottelemasta vartijoita. Tämä sai vartijat vastatoimiin, ja he käyttivät tulta ja savua saadakseen vangit ulos selleistään. He myös jakoivat vangit hyviin ja huonoihin, perustuen siihen, miten he noudattivat sääntöjä, ja palkitsivat hyviä etuoikeuksilla. Vartijat alkoivat käyttää yhä julmempia rangaistuskeinoja. He pakottivat vangit toistamaan numeronsa ääneen uudelleen ja uudelleen, ja heidät vietiin yksin koppeihin, joissa heitä pidettiin eristettyinä muista. Tällaiset toimenpiteet vain lisäsivät vankien ahdistusta ja turhautumista. Kokeen 4. päivänä vartijoiden toiminta muuttui entistäkin sadistisemmaksi. He pakottivat vangit riisuutumaan alasti ja alkoivat käyttää yhä kovempia rangaistuksia pienimmistäkin sääntörikkomuksista. Tämä aiheutti vangeille valtavaa psyykkistä painetta ja johti useisiin henkisiin romahduksiin. 5. päivänä kokeen ulkopuoliset tarkkailijat, mukaan lukien Zimbardon kollega Christina Maslach, alkoivat kyseenalaistaa kokeen eettisyyden. Maslach oli järkyttynyt nähdessään, kuinka vanginvartijat kohtelivat vankeja ja vaati kokeen välitöntä lopettamista. Tämä herätti Zimbardon miettimään kokeen vaikutuksia uudelleen. Kokeen 6. päivänä, vain 6 päivää aloituksen jälkeen, Zimbardo päätti keskeyttää kokeen ennenaikaisesti. Vanginvartijoiden käytös oli muuttunut liian julmaksi, ja vangit kärsivät vakavista henkisistä ja fyysisistä oireista. Kokeen oli tarkoitus kestää 2 viikkoa, mutta se päättyi alle viikossa. Stanfordin vankilakoe osoitti pelottavalla tavalla, kuinka nopeasti ja perusteellisesti roolit ja valta
voivat muuttaa ihmisten käyttäytymistä. Vanginvartijoina toimineet henkilöt, jotka olivat aluksi tavallisia opiskelijoita, muuttuivat julmiksi ja hallitseviksi, ja vangit kokivat voimakasta alistamista ja henkistä kärsimystä. Koe herätti laajaa kritiikkiä eettisistä syistä ja johti keskusteluihin siitä, miten psykologisia kokeita pitäisi toteuttaa. Zimbardo itse on myöhemmin myöntänyt, että kokeessa tehtiin virheitä ja että hän olisi voinut toimia toisin. Kokeen tulokset kuitenkin antavat arvokasta tietoa vallan vaikutuksista ja auttavat meitä ymmärtämään, kuinka helposti ihmiset voivat ajautua tekemään tekoja, jotka ovat ristiriidassa heidän moraalinsa kanssa. Kiitos, että katsoitte videon. Toivottavasti tämä antoi teille uutta näkökulmaa ihmismielen ja vallan monimutkaiseen maailmaan. Muistakaa tilata kanavamme ja jättäkää kommentti alle, jos haluatte kuulla lisää vastaavanlaisia tarinoita. Nähdään seuraavassa videossa.